Korpi Forest, tervehdys. Metsän siimeksessä laavulla ja paikkana meillä on Kaarinan Vaarniemi. Kaarinan Vaarniemi. Ja me ollaan täällä meidän neljännessä podcastissa. Ja podcasti on saanut nimensäkin, eli mikä se nyt olikaan? Se jäikö se niinku just siihen? No, se tulee jossain kohtaa. Mut joo, neljäs jakso täällä näin, ja meillä on tänään vieraana meillä, ei silti vieras, vaan hyvä ystävä Lauri Koittola. Ja tervetuloa. Kiitoksia. Joo, tänne laavuun. Lauri on, te ette tuossa näe, mutta Lauri on tehnyt meille todella hieno tule tänne näin. Täällä on niinku... Joo, täällä on oikein, miten se sanoisi, niinku lepposat oltavat. Kyllä. Vaikka ulkona puhutaan ja piirtää ja vaikka ja mitä. Talven ensimmäiset lumet Turussa. Aha, niin onkin. Käytännössä. Ainakin kunnon lumet. Niin. Tää tuli yön aikana semmonen 25 senttiä, jos vähän liioittelee. Joo. Mut joo, siis Korpi Forest podcasti, metsään meni, ajatuksia mielestä. Nyt se tuli. Joo, eli puhutaan pääsääntöisesti varmaan niin kuin mielen hyvinvoinnista laajasti ja myös niin kuin työn näkökulmasta ja tälleen näin. Ja Laurin kiva. Näkökulmasta. Niin, ehdottomasti Laurin näkökulmasta. Ja jos lähdetään liikenteeseen, että mitä sulle on niin kuin mielen hyvinvointi? Joo, mulla se vie kyllä heti niin laajoihin ulottuvuuksiin, että ensinnäkin mä ajattelen jotenkin, että mielen hyvinvointi ei voi erottaa siitä kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, on se sitten fyysistä tai mitä tahansa muuta. Et itse ainakin on joutunut jotenkin paljon just työstämään sitä, että miten niitä elämän eri osa-alueita tasapainottaa ja miten tuo sitä elämän hyvinvointia jotenkin niinkö laaja-alaisesti. Että jotenkin on huomannut sen, että jos on pahoinvointia jollakin elämän osa-alueella, niin se väkistenkin vuotaa sitten muille osa-alueille ja se tuo sitten sitä stressiä ja mielen pahoinvointia. Että se on ehkä just semmoinen niin kuin tasapaino ja balanssi, mikä on ehkä semmoinen joku ydinajatus, mitä yrittää hakea niin kuin itse omassa elämässä, mutta sitten myös niin kuin valmennettavien valmennuksissa. Joo, että vähän silleen, niin kuin, että kun mielen kanssa me mennään 24/7, niin se on niin kuin aina joka paikassa mukana. Kyllä, että ennen kaikkea mulle se mielen hyvinvointi on jotain sellaista rauhan tunnetta ja tasapainon tunnetta, että ympärillä asiat pyörii ja siitä ei koskaan oikeastaan varmaan päästä pois, etteikö olisi kiirettä ja vilinä ja vilskettä ympärillä, mutta että miten löytäisi, että se on semmoinen graalimalli, että miten löytää sen sisäisen balanssin ja rauhan kaiken sen tekemisen keskellä. Joo. Ja onko tämä niin kuin, no kysynpä silleen, että mikä olisi varmaan hyvä tehdä tässäkin myös niin kuin selvästi, että mitä sä teet myös niin kuin työksessä? Mikä? Joo, no mä oon nyt nelisen vuotta enemmän tai vähemmän tehnyt valmennusta, tiimivalmennusta, yksilövalmennusta. Et mä edellisen työn aikana kouluttauduin tiimivalmentajaksi ja aloitin silloin sit aika paljon nimenomaan yksilövalmennuksen kautta niin kuin toteuttamaan sitä omaa osaamista. Ja siinä just samaan aikaan myös sit käsitteli tosi paljon sitä omaa hyvinvointia ja omaa tasapainoa, että se kävi sillä aika lailla niin kuin käsi kädessä, että samalla kun työsti, että miten mä löydän niitä elämänhallinnan työkaluja, niin samalla mulla oli sitten useampi vapaaehtoisjohtaja, joita mä valmensin. Eli sieltä kautta edelleen teen yksilövalmennuksia, mutta sitten nyt aloitin yrittäjänä viime lokakuun alusta ja on sitten tehnyt erilaisissa yrityksissä ja yhteisöissä sitten tiimivalmennuksia. Et tosi paljon laidasta laitaan tällä hetkellä asiakkaat, että mulla on ajatuksena, että kokeilee aika laajalla skaalalla, että missä se oma osaaminen on parhaassa käytössä ja alkaa sitten sen jälkeen vähän fokusoimaan tarkemmin. Joo. Tähän kohti voisi sitten kertoa sen, että miten me on Laurin kanssa tutustuttu tai mikä meidän historia ja mitä me on tehty. Niin päästään, niin tosiaan Sparkapilla tai sitä kautta, kun Sparkapin mahtava emäntä
Johanna Johansson ytimet yhteen. Että oliko se silloin tullut Turkuun vai miten se oli? Ei, kyllä mä olin ollut Turussa jo pidemmän aikaa, mutta mä olin tainnut tulla silloin Hubille. Hub niin, Turku on tällä hetkellä mun päämajaa. Ja mulla sitten, muistan, että mulla pyöri sitten semmoinen yksi yritysidea, jota mä sitten, mulla on tapana, että kun mulla tulee joku idea, niin mä lähden puhumaan siitä ihmisten kanssa. Sitten mainitsin siitä Johannalle ja Johanna linkkasi mut ensin sun kanssa. Ja mä linkkasin Sampoon. Just näin. Joo, kyllä, kyllä. Joo. Ja sitten nyt sitten männä syksynä, kun me ollaan tätä meidän Proof of Concept-projektia tehty ja siihen yhteydessä tätä tämmöistä valmennusohjelmaa lähdettiin kehittämään, niin Lauri oli siinä sitten alusta mukana samalla kuin toi Anu ja Varis. Niin, Anu Varis, jonka kanssa me oltiin metsässä myös, niin siinä sitten tehtiin sen tiimoilta niinku ihan käytännön hommaa. Joo. Tämmönen recap tähän. Kyllä. Mä muistelenkin tuossa noin sitä, kun Mikko sanoi tuossa noin, että missä tavattu, niin tää se sun ajatushan oli siinäkin oli nimenomaan tähän liittyen tähän niin kuin mielen rauhaan, mielen hyvinvointiin se, mistä me lähdettiin sitten niin kuin yhdessä. Joo, myös. Niin kuin kyllä. Et se on kulkenut niin kuin sä sanoitkin tuossa noin, että se on aika kokonaisvaltaista, se on nähtävästi kulkenut niin kuin erilaisissa niin kuin poluissa koko ajan sun mukana niin kuin tää sitten. Ehdottomasti joo. On joo. Ja ehkä niin sanoo. Niin no, ajattelin vaan kysyä, että mistä se on niin kuin lähtenyt sulla niin kuin. Joo. No varmaan se jollakin tavalla on ollut kyllä ihan tuolta varsinkin yläaste lukiovuosista silloin ensimmäistä kertaa kamppailu stressin kanssa. Hmm. Että miten jotenkin niin kuin työstää sitä stressiä jollain tavalla, mutta niin kuin enemmän ehkä sitten mä valmistuin 2014 ja sitten menin ensimmäisen työpaikkaan ja mulla oli siinä todella paljon vapauksia muokata se oma työ sellaiseksi, kun mä sen itse parhaalla mahdollisella tavalla näin. Ja samalla sitten mulla oli tosi paljon työkavereissa, oli sitten vapaaehtoisia ja vapaaehtoisjohtajia, jotka oli samalla myös mun kavereita. Ja se oli niin kuin iso haaste sitten, että miten mä erotan sen vapaa-ajan siitä työminästä. Ja mulla meni se ensimmäinen vuosi oikeastaan siihen, että oppi vetämään itselle niitä rajoja. Ja että miten mä oon tosi sellainen harmoniahakuinen ihminen, eli mulla ei ole helppoa vetää rajoja, sanoa ei. Ja mun piti opetella, että miten mä niin kuin käytännössä sanon, että jos joku tuli mulle juttelemaan jostakin työjutusta, niin mä pikkuhiljaa opin sitten siihen, että mä sanoin, että joo, että laita mulle tosta sähköposti, niin mä laitan sitten myöhemmin, mä palaan asiaan, jos mä olin vapaalla. Ja semmoisilla pienillä hienovireisillä jutuilla oppi sitten luovimaan, että ilman, että tulee sitä tunnetta, että mä nyt sanon, sori, että mä en ole nyt töissä, että painoa. ja sitten jossain vaiheessa se sitten, mä sain koko ajan enemmän ja enemmän vastuuta ja olin sitten jossain vaiheessa tuottajana sellaisessa isossa nuorten tapahtumassa. Ja stressikertoimet siinäkin sitten koko ajan kasvoi ja mä oon ite tosi introvertti, että mä koin, että aina kun tuli semmoinen mukavuuden tunne, että no nyt mä olin päässyt jonkunlaiseen niin kuin tasapainoon, niin sitten tuli uusi haaste vastaan. Ja musta tuntuu, että mun elämä on oikeastaan tähän asti ollut sitä, että tuntuu, että pikkuhiljaa ne saappaat alkaa olla sopivan kokoiset, niin yhtäkkiä elämä heittää eteen uuden haasteen. Ja se on sitten jatkuvasti sitten niin kuin myös pakottanut itteensä siihen, että miten mä teen sitä elämänhallintaa ja mistä mä löydän sitä tasapainoa ja mistä mä löydän sitä turvallisuuden tunnetta siinä arjen keskellä. Et siinä sitä on sitten niin kuin erilaista. Paljon mä oon lukenut, paljon mä oon jutellut ystävien kanssa, kuunnellut podcasteja ja tavallaan etsinyt eri lähteistä sitten, että mikä sopii just mulle. Et se on mulle se ehkä se ydinajatus myös siinä, että ei ole mitään bulkkivastauksia. Että kaikki tekee näin, niin mieleen hyvinvointi on kunnossa. Vaan että kaikki lähtee jotenkin siitä semmoisesta niin kuin itsetuntemuksesta, että mikä on just mulle se paras tapa hoitaa sitä mieleen hyvinvointia. Joo, mun mielestä on hienoa. Mä itse kanssa niin kuin aika paljon niin kuin ajattelin samalla tavalla just, että jos mä niin kuin tavallaan niin kuin tarjoisin sulle, niin kuin, että niin kuin ihmisille tälleen näin niin kuin plam, että ei se vaan uppoa sinne, vaan se täytyy nimenomaan lähteä sieltä, niin kuin, että hei, katsotaan, että kuka sä oot, mikä mulle toimii ja tälleen näin. Just näin. Että se on ehkä mulla sitten, jos menee enemmän vähän tuonne niin kuin valmennusmaailmaan, mikä on toki pätenyt siinä omassakin prosessissa, mutta kaikkien valmennettavien kanssa mä lähden niin kuin sellaisesta
Aki Hintsi taitaa nimittää sitä koreeksi, että et tiedänkö mä kuka mä oon, tiedänkö mitä mä haluan elämältä ja hallitsenko mä elämääni. Et mulla on niin kuin aina melkein valmennusprosessi lähtee siitä, että ensin sukelletaan sinne tarinaan ja kuka mä oon. Sitten siihen, että mikä tää tämän hetken tilanne on ja mitkä ne mun arvot on, minkä pohjalta mä toimin. Ja onko mun toiminta tällä hetkellä niin kuin yhteydessä niihin mun arvoihin vai toimiko mun arvoiden vastaisesti. Ja sitten siihen, niin kuin, että mitä elämältä haluaa ja mitkä ne tavoitteet on. Että monet ihmiset tekee asioita niin kuin miellyttääkseen ympäristöä ja jopa ihmisiä, joita vaikkapa vanhempia, joita välttämättä ei ole enää olemassakaan, mutta silti ihmiset tekee miellyttääkseen asioita. Että se on yksi iso, tosi usein tulee vastaan, että miten auttaa sitä valmennettavaa löytämään sitä, mitä oikeasti elämältä itse haluaa. Sekin on niin kuin tosi paljon kiinni sitten, kiinnittyneenä siihen mieleen hyvinvointiin. Ehdottomasti. Että mun mielestä, että mitä enemmän me ymmärretään tai tiedostetaan, että kuka mä oon tai mistä ne mun jotkut niin kuin toiminta- ja ajatusmallit johtuu, niin sen helpompi, niin kuin sä sanoitkin, niin sen helpompi on tässä hetkessä vaikuttaa siihen tavallaan niihin valintoihin, mitä Kyllä. me niin kuin tehdään sitten sen eteen, jotta me voidaan hyvin. Juuri näin. Olko ne vapaa-ajalla tai töissä. Sitten. Juuri näin. Joo. Mites sä mainitsit tuossa ohi mennä sitten niin introvertti-asiasta, niin haluat sä avata sitä? No joo, siis se on ehkä semmoinen yksi oma kerroksensa kaikessa siinä tekemisessä, että mä oon niin kuin varmaan hyvin sosiaalinen ja sosiaalisesti lahjakas introvertti. Et monesti ajatellaan, että introvertit on kyllä ujoja tai syrjään vetäytyviä. Mä nautin ihmisten seurasta ja tykkään, niin kuin, että työ on sosiaalista, mutta se on niin kuin, sit myös tosi kuluttavaa. Et mulle se introvertio se on sitä ennen kaikkea, että mä tarvin sitä yksinoloa siihen latautumiseen. Mm. Eli mä teen asioita seurassa, joka kuluttaa mua sosiaalisesti, ja sen jälkeen mun täytyy ottaa riittävästi vetäytymistä, että mä niin kuin lataan ne akut. Mm-hmm. Ja se oli yllättävän pitkä niin kuin opettelu, että oppi löytämään sen rytmin myös, ihan niin kuin päivärytmin, missä mä otan sen oman ajan, oikeasti ne akut tuli aina sillä niitä tilanteita, että ne akut meni melkein tyhjäksi, ja sitten se on niin kuin melkein täytyy ottaa viikko erakoitumista, mutta nyt on oppinut pikkuhiljaa enemmän ja enemmän tekee sitä, että koko arkirytmi ja viikkorytmi perustuu sellaiseen niin kuin jaksotukseen, että missä on riittävästi sitä latautumisaikaa. Mutta se niin kuin just sitten, että mulla on ollut sosiaalista työtä ja sit myös niin kuin paljon esiintymistä, että siinä on joutunut kyllä niin kuin opettelemaan sitä, että miten sitä mielenhallintaa sitten tekee, että stressi on iso niin kuin uhka koko ajan, että mä en yhtään sano, että mä olisin nyt jotenkin päässyt semmoisen niin kuin mielen tyyneyden tilaan, että enemmänkin niin, että tekniikoita on opittu ja elämä on kutakuinkin hallinnassa, mutta kyllä se stressi on koko ajan se semmoinen niin kuin vaara, mikä hiipii siellä mielessä. Sä oot löytänyt ihan tosi hienon niin kuin tavan, kun sä oot niin kuin ymmärtänyt sitä omaa mieltäsi, että millä tavalla että stressihän sehän ei huono asia. Sitähän meillä on niin kuin joka päivä, joka hetkessä, mutta kumminkin, että se on läsnä. Kyllä. Ja toi, mitä sä puhut tuosta noin, että millä tapaa sen niin kuin hallitsee ja sen, että kun sä oot niin kuin löytänyt sen niin kuin tämän introvertti-asian niin kuin kautta, että ottaa sitä niin kuin, niitä hetkiä sitten itselleen. Juuri näin. Niin, miten sä sitten, niin kuin, tämä on toki mennyt niin kuin kaiken kokemuksen kautta ja tälleen näin niin kuin kantapäin kautta ehkä opittu nämä, mikä on ehkä aika hyvä tapa, tai mä ajattelin itseäänkin näin, mutta onko se sulle niin kuin, miten sä niin kuin näet sen, että kysytäänpäs näin, että mitkä ne on ne, kun sä otat sen hetken, niin mitä sä teet silloin, kun sä niin kuin tavallaan lataat itseäsi? Toi on hyvä kysymys. Mun yksi ihan tärkeimmistä rutiineista vuorokaudessa on se, että mä käytän melkein 1,5 tuntia lehden lukemiseen. Mm-hmm. Mä istun sohvalla, mulla on hyvin systemaattinen aamurutiini ja
teen aamupalan ja aamukahvin ja sitten istun sohvalle lukemaan sitä lehteä. Ja, et se on ehkä semmoinen yksi peruspilari. Et siinä mun ajatukset on jotenkin niin kuin levossa. Että mä toisaalta se on riittävän, että mulle sellainen tekemättömyys ei riitä, koska sitten mun oma mieli täyttyy niillä, että mitä mun pitäisi jo päivällä tehdä. Että sitten mulla pitää olla kuitenkin sitä jotain sellaista stimuloivaa. Ja mä oon huomannut, että se päivän lehti on sellainen, mikä on tota, riittävän stimuloiva, mutta ei sellainen liikaa, että lähtee jo miettimään työasioita. Niin se on sellainen hyvä aloitus päivälle. Ja tota, oikeastaan se vaatii aina sit sen, että siinä on joku semmoinen tekeminen. Et toki niinkö Netflixistä voi olla nyt montaa mieltä, mutta se, että se on se hetki, missä vähän niinkö heittää aivot vapaalle. Ja sitten yksi, mikä on tosi tärkeä, että mulla on viikkorutiinissa se, että mä pari kertaa vähintään käyn pitkällä kävelylenkillä. Et siinä on jälleen kerran se tekeminen, mutta sitten mieli kuitenkin vähän niin kuin vaihtaa vapaalle. Toi on kyllä tosi hauska toi pointti tuosta lehden lukemisesta, kun mä oon niinku kans huomannut sen, että tai tavallaan mulle se tai niin, resonoi täysin ton kanssa, mitä sanoit, kun mielestäni se on just se tavallaan kaikista tärkein jotenkin on se, että aamut on rauhallisia ja sitten siinä on aikaa se, että ikään kuin niinku, tota, että on aikaa lukea lehteä. Ja se on niinku jotenkin semmoinen itselle kanssa semmoinen, niinku, että nyt tästä se starttaa. Ja tota, tänä aamuna just kun piti viedä lapsi ysiksi kouluun ja sitten meillä oli kaikki sovittu Sampon kanssa kaikkea palaveria siihen ja kaikkea. Ja sitten se on silleen, että ei niin kuin... Ja eikö sinulla tänä aamuna lehti lukematta? Kyllä, se varmaan jäi. Niin kuin mä heräsin ajoissa, mutta mun piti se kolata... Se ehkä on näkynyt tässä päivässä. Mun piti kolata lunta ja kaikkea semmoista, joka oli sinänsä ihan hauska, että kun mä taas... Että siitä tuli mieleen, että aamuliikuntakin tommonen joku semmoinen, että vaikka aamukävely, niin se on ihan hauska, että lumikolaus, kun siinä mielessä ihan yhdistävä aamutouhu. Mutta joo, kyllä tänään ei ollut meikäläisen rutiinit kohdillaan. Mä en niin tuohon lehteen, että mähän on niin kuin kaikki lehdet peruuttanut jo tuosta melkein varmaan 15 vuotta sitten. Mutta mä saan niin kuin kiinni tuosta niin kuin rauhallisesta aamusta. Mullahan on ennen kuin mä niin kuin altan duunit, niin mähän herään niin kuin 5 ja 6 välillä about. Mutta mun aamurutiineihin kuuluu sitten, niinku, että okei, mä käyn siellä lammes pulahtamassa ja sitten mä teen ehkä jotkut treenit. Se, mikä mä oon huomannut, mikä on muuttunut niinku yllättävän niin tärkeäksi, että mä teen smoothie. Eli tavallaan niinku, siitä tulee semmoinen, mutta se päivä lähtee silleen, niinku, rauhallisesti liikenteeseen. Kyllä. Siihen mä pääsen. Ja toi on sitä kautta, niinku, että näitähän tämmöisiä näin kuin hetkiä, näitähän voi... Niinku, suunnitella ja pistää niin kuin, pitkin päivää. Ne ei välttämättä tarvitse olla niitä puolen tai kahden tunnin juttuja joka kerta, vaan se voi olla niin kuin joku pienempikin hetki. Onko sulla, niin kuin, miten, onko sulla tälleen näin, tota, joo. Sitten, kun sulla on niin kuin, vaikka työpäivä tai joku tämmöinen näin, niin että miten? On ehdottomasti sitten, että jos on pidempiä päiviä. Että mulla on sillain tällä hetkellä onnellinen tilanne, että ne päivät on aika repaleisia, että ei ole sellaista niin kuin, että kalenteri olisi putkeen täynnä 8 tuntia päivässä. Mulla on enemmän sitten semmoisia niinkö rykelmiä, että toki saattaa olla kiireempiä viikkoja. Mutta ehdottomasti, että silloin kun mulla on tota kiireempää aikaa, niin tarvii kyllä sitten, että mulle se tärkein on lounas. Et silloin kun mulla olin ihan aktiivisesti palkkatyössä, niin mulle se lounas oli, että mä menin ulkopuolelle työpaikalta. Ja mulla saattoi olla joku kirja, ja että oikeesti istuu oikeesti istuu sen vajaan tunnin jonkun kirjan kanssa ja että saa siinä jälleen se, että saa sen ajatuksen niinkö ulos siitä työstä ja ottaa sen semmoisen lepohetken. Ja on yksin. Se oli mulle introverttina tosi tärkeä. Sitten toki mulla on ollut käytössä vähän, mä oon kokeillut vähän eri juttuja, ihan siis mindfulnessia, että on ollut joku appi, jolla on, joissakin ne on minuutin mittaisia, joissakin ne on 5 minuuttia ja joissakin vartin mittaisia. Et mä oon sitten kokeillut myös vähän erityyppisiä. Mutta mä oon huomannut, että mulle se tällainen niinkö hyvin vapaa mindfulness on haastava, koska mulle se on niin vaikea taistella sitä ajatusta pintaa vastaan. Että mulle se on se väline sitten, että se on joku, johon mä kiinnitän sen huomioon. Että on se sitten mikä tekeminen tahansa, lukeminen,
tai käveleminen tai joku sellainen, niin et sen mä oon kokenut, että mulle sopii parhaiten. Ja toi on tosi hyvä pointti, kun tässä meidän niin kuin tässä metsätauko ja niin kuin virtuaalimetsätauko ajatuksessa on just tavallaan paljon on tuosta puhuttu tavallaan, kun siinä se parhaimmillaan se on just sitä, että varsinkin kun täällä on täällä oikeassa luonnossa, jos kävelee, niin tavallaan se luonto jo automaattisesti niin vie sitä semmoista passiivista keskittymistä tuo siihen. Ja sitten ja parhaimmillaan se just siinä niin kuin virtuaaliluontotauossakin, metsätauossa on just se ajatus, että tavallaan että sä voit vaan niin kuin antaa mennä sen, niin kuin sen polun tai sen paikan mukana sen, että mikä tuossa on ja tavallaan. Ja siinä mielessä, että se auttaa siinä. Että me ollaan just sitä niin kuin paljon pohdittu sitä, että tavallaan tämä mindfulness, niin ei se on just aika haasteellinen homma ja vaatii. Niin kuin, ja sehän niin kuin sen takia ne munkit sitä koko elämässä siellä treenaa. Kyllä. Että se on niin vaikea silleen, että... Kyllä. Että, joo. Niin ja sitten jos ajatellaan niin työelämää, niin sitä voi olla niin kuin nimenomaan... Niin kuin, toki se sopii joillekin niin, ehdottomasti, mutta että se voi olla niin kuin hankala siihen, niin kuin sanoit, että saada sitä niin kuin ajatusta kaikki siihen, että joo, että mä... Varsinkin lyhyellä sessiolla. Kyllä, ja siinäkin jotenkin mun mielestä siitä puuttuu ehkä semmoinen moniäänisyys, että ne, jotka puhdasta mindfulnessia tai tarkoittaa enemmän nyt tämmöistä, niin, että missä vaikka vaan hiljennytään hengitystä seuraamaan, niin et ehkä puuttuu semmoinen moniäänisyys, että joku sopii toiselle ja joku toiselle. Et mulle se ehkä se mindfulness on nyt yksi sana, mitä siihen käytetään, mutta mulle se on niin kuin nimenomaan läsnäolo. Että kun mä pysähdyn, niin mä oon läsnä itselleni, tai sitten jos on muita ihmisiä, niin mä oon läsnä niille ihmisille. Niin kuin mä oon ymmärtänyt, että se on se nimenomaan se koko tällaisen meditaatiotradition idea, että ei eletä menneisyydessä, ei eletä tulevaisuudessa, vaan että eletään siinä hetkessä. Ja musta, että se on myös mikä niin kuin siinä luonnon magiassa on, että kun sä meet luontoon, niin se pelkästään se visuaalinen ja ääni ärsyke, mitkä sinne tulee, niin pakottaa sut sit niin kuin tavallaan tarkkailemaan sitä. Kyllä sitä hetkeä, joo. Kyllä. Miten sä sit varmaan, pitäisikö meillä laittaa tuohon muutama klapin? Siellä ainakin se yksi meidän tuomia. Ota taas. Täällä on vielä toinen. Se on vähän isompi. Siinä on ihan hyvä. Joo, hiilu. Noin. Se muuten lämmitti, kun parhaimmillaan ihan niin lämmitti, joo, kyllä. Katkesikohan mulla ajatus? Mä olin... Niin, mä sitä, että niin kun tässä nyt on puhuttu tätä näin, että niin kun yksi sopii toiselle ja toinen toiselle, niin tää oli myös, niin kun, jos mä ymmärsin oikein, niin siellä Koressa tässä, niin kun, miten sä niin kun lähdet niin kun valmentamaan. Onko se myös niin kun yksilövalmennuksessa ja siellä tiimivalmennuksessa, vai miten nämä niin kun, sitten eroaa tai miten? No ehdottomasti varsinkin yksilövalmennuksessa se on se lähtökohta, että mulla on oikeastaan 3 ekaa kertaa tämmöisessä, niin kuin jos on ihan tämmöinen perinteinen yksilövalmennusprosessi, niin 3 ekaa kertaa on mulle pelkästään sitä kartoitusta. Että mennään ensin niin kuin taaksepäin siihen tarinaan, sitten se nykyhetki ja elämänhallinta ja arvot ja sitten ne unelmat ja tavoitteet, jotka on semmoinen iso kehikko, missä käydään se koko ihmisen periaatteessa niin kuin tarina sieltä alusta sitten unelmiin, että mitä tavoittelee, niin se paljastaa todella paljon. Et se, nyt kun tässä kuitenkin on 4 vuoden aikana valmennusasiakkaita ehtinyt mennä läpi, niin sitä oppii kyllä aika hyvin jo niissä ensimmäisissä kerroissa niin kuin aistimaan, että mitä ne voisi olla ne suunnat ja kysymykset. Mulla ei koskaan niin kuin semmoista niin kuin kiinteää kyselylomaketta, vaan että sitä lähtee vähän niin kuin aina sen asiakkaan tarpeesta. Ja sitten mä teen aina semmoisen alkukartoituskyselyn, mikä myös jo aika paljon kertoo, että mitkä ne ehkä ne sudenkuopat voi olla. Ja sitten just sit sen alkukartoituksen perusteella pystyy sitten vähän jo katsoa, että mikä se on se mielen hyvinvoinnin sudenkuoppa tällä hetkellä. Että onko se joku menneisyyden juttu, joka täytyy ehkä tuoda pintaan, tai onko se elämänhallinta ihan tällaisessa niin kuin nykyhetkessä, että et tekeekö arvojen mukaisia juttuja, onko oikeassa työpaikassa tai niin poispäin. Tai sitten just tämä unelmat ja tavoitteet, että onko jämähtänyt paikalleen vai onko kenties niin kuin jotenkin 2 työn välissä tai jossakin välitilassa, että ei ihan tiedä, että mihin haluaa mennä. Ja,
Et siinä se sitten niinkö hahmottuu pikkuhiljaa ja mun tehtävähän ei ole siinä antaa vinkkejä tai niinkö ehdotuksia, vaan nimenomaan valmentajana mä oon vaan se peili, mä sanotan niitä samoja asioita, mä esitän tarkentavia kysymyksiä ja saatan tehdä huomioita siitä, että mitä se toinen on sanonut ilman, että antaa niinkö vastauksia. Ja se on yllättävän voimakas kokemus sit valmennettavalle, koska se vastaukset tulee itsestä, niin sä myös sitoudut niihin ihan eri tavalla. Ja se antaa niin kun mun mielestä niin kun myös niin kun tavallaan sen niin kun oivalluksen siemenen sille valmennettavalle, että hei, että tässä ei olekaan niin kun joku, mikä niin kun tuo ne mulle ne vastaukset ja tekee mun puolesta, vaan mulla on se niin kuin tavallaan taito itsessä, kyllä, se ymmärrys. Juuri näin. Joo. Ja se on ehkä, niin kuin, mikä mulle valmennusfilosofiassa on se ydin, että se valmentajan tehtävä on tehdä itseensä tarpeettomaksi. Kyllä. Et sama myös niin kuin sitten tiimivalmennuksissa. Et ikävä kyllä, siis jos ideaalissa maailmassahan mä ottaisin aina tiimivalmennukseen sen yksilövalmennusprosessin niin, mukaan. Kyllä. Mutta se on kiireisessä maailmassa se aika ja raha aina tulee vastaan, että sitä ei aina ole ihan helppo. Et toki yrittää sitten aina miettiä, että pystyisikö siinä olla jotain sit sellaisia niin kuin vertaisvalmennusmetodeita tai muita. Mutta joka tapauksessa mulle niin kuin myös tiimivalmennuksessahan se ydin on se dialogin synnyttäminen. Ja dialogissa on tärkeintä se, että ne erilaiset äänet pääsee esiin ja syntyy se luottamus, jossa ne erilaiset persoonat pystyy tuoda sen parhaan mahdollisen siihen yhteiseen pöytään. Et toki siinäkin on se sama ajatus, mutta siinä se lähdetään enemmän sen dialogisuuden kautta, eikä sitten sen niinku yksilövalmennusprosessin kautta. Joo. Mites sitten niinku, että sulla on nyt niinku kokemus tuossa noin, niin miten sä näet niinku siellä työelämässä, että minkälaisia niinku tai itsellesi tai sieltä mitä niinku mikä sä oot niinku ammentanut, että minkälaisia niinku tapoja ihmiset on niinku löytänyt tai keksinyt, tai miten sä niinku siellä työelämässä niinku käytät sitten näitä. Sä puhuit tästä näin, että sä otat näitä hetkiä sinne. Mm. Sinne mun piti muistaa, että sä puhuit repaleisuudesta. Mm. Niin yksi semmoinen hauska sana, mikä niinku, mä en muista mistä se tuli, oho! Yritin vaivita. Ei onnistunut. Niin, on puhuttu myös niinku tämmöisestä niinku huokoisesta päivästä. Mm. Että tavallaan niinku, että se on niinku huokoinen just se, että se 8 tuntia ei ole se putkeen, että sitä kyllä tehdä. Mut joo. Mut se mun kysymys ehkä oli nimenomaan se, että miten tää niinku, että jos mennään tähän niinku työelämään, niin miten se siellä niinku näkyy? No, täytyy sanoa, että mä en ole nyt teidän kanssa, mä oon ehkä eniten tehnyt tällaisia niin kuin nimenomaan siihen työhyvinvointiin liittyviä juttuja. Että enemmän sitten se tulee, niin kuin mun kokemuksen kautta se on ollut enemmän sitä, että se stressi ja ne työpaikan haasteet liittyy siihen kommunikaatioon. Joo. Se, että asioista ei puhuta ihan oikeilla nimillä, ei puhuta ihan suoraan, on klikkiytymistä, ei ole riittävästi luottamusta, että uskaltaisi sanoa ei pomolle tai työkaverille, tai ei uskalleta palaveressa tuoda omaa näkökulmaa esiin. Että ehkä niin kuin mun työssä niin kuin ihan ytimessä on just se, että miten tuoda se turvallinen ympäristö, jossa niin kuin lähdetään harjoittelemaan sitä, että puhutaankin yhtäkkiä niin kuin asiat niin kuin ne on. Ja se on uskomaton voima, mikä sillä on, että kun saadaan se kokemus, että ollaan puhuttu suu puhtaaksi ilman, että siitä syntyy jotain maailmanloppua. Mm-hmm. Ja se on niin kuin sellainen mun intohimo, että miten luoda niihin työyhteisöihin sellainen luottamuksellinen ilmapiiri, jossa jokainen uskaltaa oikeasti niin kuin tulla omana itsenään näkyviin ja puhumaan asioista niin kuin itse ne kokee. Että ehkä se on niinku sellainen konkreettisin kokemus, mikä tästä mielen hyvinvoinnista itsellä on. Että sillä on ihan mielettömät vaikutukset sitten siihen, niinku, että jos työilmapiiri paranee, niin se vaikuttaa välittömästi siihen yksilön mielen hyvinvointiin. Ja se vaikuttaa sitten hänen niinku taas kotielämään ja koko siihen elämään. Et. Joo, tuo on hyvä pointti, että työ on kumminkin about se 8 tuntia plus kolmannes. Miinus. Niin, kolmannes kyllä meidän niinku vuorokaudesta, niin et se on semmoinen mun mielestä niinku semmoinen tosi tärkeä niinku, mikä pitäisi ehkä niinku, ehkä sitä tuodaankin esille, mutta että vieläkin korostaa, että et, et,
että se, että miten sä voit siinä, niin silloin suora vaikutus siihen, jos ajatellaan, että sä oot 8-4 vaikka tälleen tai 9-5, mitä nyt puhutaankaan, niin se vaikuttaa suoraan sun iltaan. Kyllä. Ja sitä kautta mä uskon, että miten sun ilta menee, niin me ollaankin jo unessa kiinni. Kyllä. Ja tässä näin. Että kyllä. Ja se on helppo luoda sellainen spiraali, että yksi huono päivä, yksi huono ilta, yksi huono yö vaikuttaa seuraavaan ja sitten se alkaa kumuloitumaan, jos ei niitä työkaluja ole, että miten sitä elämää hallitaan. Joo, ja tuohon kun puhuit tuosta noin, että sit kommunikaatiosta, niin mä itse allekirjoitan kyllä hyvin paljon tuonne, että mä itse puhun niin kuin siinä, että se on niin kuin kohtaamista. Mm-hmm. Että loppupeleissä se duuni on kumminkin, että miten se sujuu, mitä se on, niin me kohdataan kyllä. aina niin kuin ihminen ja siinä syntyy tämä niin kuin tämä kommunikaatio ja siitä se kaikki on kiinni, kyllä. Niin kuin hyvin pitkälle kiinni ja niin kuin sanoit, että silloin kun siellä on se turvallinen ympäristö, niin silloinhan sehän voi, että silloin sä ehkä uskallat ottaa niin kuin esille esimerkiksi niin kuin asian, että hei, voisinko mä pitää vaikka niin kuin yhden ylimääräisen tauon. Kyllä. Ilman, että sä koet, että sut dissataan tai sulle raivostutaan tai tälleen kyllä. näin. Että. Ja se haastavuus on se, että eihän kukaan ole sulle sanonut sitä, että ei kannata. Tai ei, että se on huono asia, jos sä pidät yhden ylimääräisen tauon. Että se syntyy sellainen niin kuin kirjoittamaton sääntö ja se kulttuuri on niin piilevä. Että se mikä se on se tärkein työ, mitä siinä täytyy tehdä, että tuodaan se kulttuuri näkyväksi. Ja se ei olekaan ihan sit niinku helppo, että miten se tehdään. Ja se on, mulle se on niinku semmoinen ehkä niinku parasta tässä työssä ja palkitsevinta, että sitten kun saa sen dialogin syntymään ja yhtäkkiä joku sellainen, joka ei ole aikaisemmin uskaltanut sanoa jotain asiaa, sanookin sen. Ja sitten se on se maaginen hetki, kun se dialogi alkaa ja yhtäkkiä joku toinenkin uskaltaakin sanoa. Ja se puhdistava voima, sä puhut ehkä jollain muulla sanalla siinä, mutta nimenomaan se, että hei, me pystytäänkin puhumaan näistä vaikeista, kiperistä asioista. Kyllä. Ja vaikka välillä nousisikin vähän tunnetta, mutta sitten kun se lopputilanne onkin se, että me ollaan niinku siinä niinku puhtaalla pöydällä, suunnilleen niinku halataan toisiaan. Se on katarttinen suorasta. Joo, se on jotain semmoista niinku vum-huikeaa. Ja tämä on se, mitä vastaan me joudutaan varsinkin, olettaisin, että suomalaisessa yhteiskunnassa niin kuin mitä vastaan taistelemaan, että meillä on niin vahva se ajatus siitä, että mitä se ammatillisuus on. Että älä tuo tieksä, niin kuin sun elämän ongelmia työpaikalle, tai älä näytä liikaa tunteita. Tai, että meillä on niin kuin semmoinen jakautunut niin kuin ajatus siitä, että sun täytyy olla semmoinen joku työrooli minä siellä työpaikalla. Ja totta kai mäkin uskon semmoiseen tietynlaiseen ammatillisuuteen, mutta mulle se vaan niinkö, se on tällä hetkellä niin äärilaidassa, että meidän pitäisi tulla nyt pikkasen niinkö takaisin siinä, että uskalletaan oikeasti niinkö synnyttää sitä dialogia. Ja, että mä uskon siihen, että konflikti, eli ylipäätänsä se, että uskalletaan olla eri mieltä, niin siis se on ihan innovaatioiden niinkö perusedellytys. Että me ollaan niinkö unohdettu se, että jotenkin että me ollaan niinkö ehkä idealisoitu sitä semmoista ryhmäajattelua ja harmoniaa ja konsensusta. Joka itse asiassa vaan sitten jumiuttaa sitä työyhteisöä. Kyllä. Joo. Joku mulla taas välähti tuossa noin nimenomaan tuosta noin, mitä just puhuit. Sitä mä voisin niinku tähän teemaan liittyen niinku kysyä, Lauri, että kun Sampolle erityisesti ja meille, mutta Samposta tuo kaikista eniten niinku just tää psykologinen turva asia, eli juuri tämä, mistä keskusteltiin. Niin miten sä sitten, mitä keinoja sä sitten näet, että semmoinen, niin kuin, mitä keinoja voisi olla sitten, että organisaatiossa tai tiimissä niin kuin, sit lähettää sitä rakentaa, kun se on helppo, niin kuin tämä on vähän, mikä mä aina Sampolle heitän, että se on helppo niin kuin sanoa, että se on tärkeä juttu niin kuin kaikista tämmöisistä. Se on helppo, niin kuin, just kun siitäkin kirjoitetaan paljon, ja vähän niin kuin, että luepa, mutta että miten sä lähtisit työstämään, tai onko sulle niitä keissejä ollut? Tai? Joo, että sehän tässä just se on se haaste, että se on todella oikeasti niinkö haastava niinkö luoda. Et aika monesti niissä yhteisöissä, missä se psykologinen turva on suuri, niin se on ollut siellä jopa varmaan alusta asti, jos on niinkö tuoreita yrityksiä. Että siellä on joku esimies perustaja, jolla on ollut psykologista silmää siihen. Mutta sen, että jos on huono työilmapiiri, niin se on hidas prosessi sitten lähteä sitä purkamaan. Mutta niinkö ihan yksi perusjutuista on, että me ei tunneta toinen toisiaan.
Että se, että niin kuin yksi ihan mieletön voima on jokaisen ihmisen tarinalla. Että jollakin tavalla, mulla on semmoisia niin kuin ihan pieniä treenejä, koska työpaikalla, jossa meet sanoo, että otetaan nyt tällainen työpaja, jossa vaan tutustutaan toinen toisiaan. Harvempi haluaa siitä maksaa, mutta et mulla on sitten jotain sellaisia yksittäisiä treenejä, että vaikkapa niin kuin alkuviritys tai viritys, missä niin kuin vaan päästään vähän niin kuin päiväkäyntiin, niin mä oon joskus ottanut sellaista, että mietin joku merkittävä henkilö sun menneisyydestä tai joku merkittävä tilanne, joka on vaikuttanut siihen, kuka sä oot tänään. Ja sitten jakakaa ne pareittain. Ja se on yllättävän voimakas reaktio, mikä sieltä tulee, että vau, wow, että en ole ikinä niin kuin, tai ikinä tiennyt tuota asiaa susta. Et jos meidän arki yhtäkkiä olisikin niin kuin täynnä noita pieniä hetkiä, jossa me vähän tutustutaan taas toinen toisiimme, niin mä uskon, että se on sellainen yksi asia, mikä jo veisi sitä asiaa eteenpäin. Joo, tuo oli hyvä pointti. Mä just jotenkin haen sitä, että mä ajattelen myös kulttuurista, niin kuin tämmöisestä yrityskulttuurista, mistä haluaa, että on jotain niitä artefakteja, jotain niitä, mitkä niinku, okei, paljon siitä on sitä semmoista niinku näkymätöntä ja tämmöistä, mutta tavallaan jotakin niitä tapoja, jossa sitten kun, jos pystyisi niinku sanoa, että okei, tämä, kyllä, joka on keskeinen. Ja toi on mielestäni hyvä toi, tai hyvä konkreettinen esimerkki semmoisesta tavallaan, että semmoisessa yhteisössä sit varmasti on niitä luontevasti niitä hetkiä, jolloin aina niinku tuodaan sitä omaa itseä jotenkin, kyllä, esiin. Että, tai pystyy heti kuvittelemaan tommonen palikka, kyllä, joka luontevasti on vaikka mistä tahansa kahvisessiossa tai mistä tahansa. Niin, kyllä. Ja sitten eka harjoittelemalla sitä, niin saa sen sitten niin kuin normaaliksi osaksi sitä, ja sitten kaikki voi tuoda sitä itseänsä. Ja yksi ihan sellainen, niin kuin, mitä mä suosittelisin ihan jokaisen työyhteisöön, on tällainen, että jokainen palaveri alkaisi check-in kierroksella ja se päättyisi check-in kierrokseen. Että sen ei tarvitsisi olla pitkä puheenvuoro, minkä jokainen käyttää, että millä fiiliksellä on tullut töihin. Että no, jouduin pyöräilemään tuolla tuiskessa ja tuiverruksessa ja että on vähän paskapäivä tai muuta vastaavaa. Niin sä periaatteessa heti tuot pikkasen enemmän niin kuin sun oman kokonaisen itsesi läsnä olevaksi. Niin se vaikuttaa siihen, myös siihen palaverin kulkuun. Ehdottomasti. Ja se on mun mielestä, kun puhuit tuossa aikaisemmin siitä, niin kun, siitä just, että työminästä ja muusta, niin kyllä mä ainakin mun elämän kokemukseni mukaan ja mitä mä oon nähnyt, niin vaikka sulla olisi kuinka se työminä, että jos sulla on jotain tapahtunut siellä himassa tai muualla, niin kyllä se siitä paistaa läpi, kyllä, tavalla tai toisella. Ja sen, että sä tuutkin aamulla ja sanot niin kuin siinä vaikka, niin kuin, että vaikka ei ole mitään palaveria tai mitä, sä tuut töihin ja aloittelet ja siinä ja niin kuin sanot, hei, että niin kuin sanot, ei sitä tarvii monelta sanoa, mutta hei, että hitto, että aamu oli vähän heikko, että pieni riitely vaimon kanssa ja tälleen näin. Niin se tuo sitä inhimillisyyttä, kyllä, ja sitä, että hei, että jengi ymmärtää vähän, että miksi sä oot ehkä vähän kireempi juuri tai allapäin. Muiden ei tarvi lähteä niinku pohtimaan, että mikäköhän tuolla on, uskallankohan mä niinku lähestyä. Ja sit mun mielestä siinä on sekin näkökulma, että silloin kun mä olen avannut sen, niin mä voin olla rehellisemmin sitä, että niin kuin, että mun ei tarvitse niin piilotella. Juuri että näin. Siihen menee yllättävän paljon energiaa siihen, että sä yrität sitten niin kuin pitää sitä kulissia. Ja se on niin kuin lyhyvissäkin prosessissa on huomannut, että kun sitä luottamusta siellä tiimissä on ja otetaan tällaisia niin kuin check-in kierroksia, niin nopeasti sillä saattaa tullakin se, että joku kertoo kierroksella, että itse asiassa mun ystävä on vakavasti sairaassa, se on, mä oon ollut allapäin. Ja sitten kun muut osoittaakin empatiaa, niin se on psykologista turvallisuutta, jos joku. Että se niin kuin osoittaa, että sitä turvallisuutta on, ja sitten samaan aikaan, koska se oli positiivinen kokemus kaikille, niin tavallaan se, niin kuin se empatian kokemus, niin se myös niin kuin heti lisää sitä. Että se on vaan sellainen niin kuin jatkuva spiraali, jossa ei voi ottaa harppauksia, vaan pieniä askelia päivittäin. Pieni askel. Ja se voi herkästi sitten, niin kuin, kun tämmöisiä ottaa, niin sitten se voi tulla niin kuin ihan niin kuin, tai mä ajattelen, niin kuin, että muussa, että meillä on joku työtehtävä vaikka sun kanssa, niin mä uskallankin sitten herkemmin tuoda jotain asioita siihen niin kuin esille, kun sitä on jo niin kuin, tavallaan niin kuin treenattu sitä. Että juuri näin. Juuri näin. Ja sitten kun se psykologinen turvallisuus on, niin sitten se ihan se työn tekeminen, että mun mielestä niin kuin siis päätösten laatu perustuu siihen, että tuoko jokainen läsnä oleva sen oman parhaan ajatuksensa ja ehkä haasteensa tai kehitysideansa siihen.
Että jos sitä turvallisuutta ei ole, niin se on se äänekkäin tai, tai voimakkain henkilö, joka nopeasti saa sen tahtonsa läpi. Ja ne ei ole parhaita mahdollisia päätöksiä sitten. Ei, mä. Mikäs tää, luettiin varmaan sama, tai mä kuuntelin sen kirjan, mä en tiedä, itse se jenkkiläinen tää psykologisen turvallisuuden Fearless organization. Joo, se, joo. Se on se nainen, joka siinä toi, niin siinä se jotenkin just niin kuin toi niin kuin hyviä esimerkkejä. Siellä oli muun muassa Nokia oli täällä näin, Volkswagen oli siellä ja tämmöisiä näin. Että missä, kun ei ole sitä psykologista turvallisuutta, niin kuin sanoit, siellä menee se äänekkäin, jolloin vaikka nämä muut ehkä ymmärtäisivät, että tässä mennään niin kuin, kyllä. Niin kuin negatiivisessa mielessä metsään. Kyllä. Niin ne ei uskalla tulla sitä, ja se voi olla niin kuin mitä? Jos ajatellaan jotain Nokia tai Volkswagen, niin mitä hittoa? Kyllä. Ei puhuta mistään kovin pienistä summista, mikä siinä niinku sitten voi niinku kaatua. Pilataan kyllä. Dieselin hienous koko maailmassa. Niin. Kyllä, että tähän päästy huijausta. Niin, kyllä. Joo, se on ihan totta. Välitsekki, onko kukaan tsekannut, että paljon aikaa mennyt? Aha, siellä näkyy näppärästi. Joo. Tää on kyllä kivaa. Täällä istuskellaan ja jauhaa. Kyllä. Joo. Niin, ja tärkeitä asioita, että niin, et siis silleen niin kuin, että kyllä mä itse aina kun tota ohjaajan roolissa tuommoisessa on ollut, niin kyllä mä niin kuin sitä muistan, että 24/7 saat oman mielessä kanssa. Mm-hmm. Että kyllä siitä kannattaa niin kuin pitää niin kuin huolta kyllä. Ja löytää ne työvälineet siihen, että kyllä. Et mikä siinä on, että. Yksi kysymys, mikä mulla on kanssa aina mielessä, kun on yrittäjä ja yrittäjän kanssa tekemisissä, niin, tai keskustelemassa, niin tavallaan on se, että miten saat asiakkaita. Mm. Tavallaan ehkä niin kuin, ei noin suora, vaan se, että minkä tyyppiset, ehkä nyt jos tästä tiimivalmennuksesta puhuu, niin minkä tyyppiset organisaatiot osaa tätä hakea? Tai miten sä, näetkö sä siinä jotain semmoiset? Mä en uskaltaisi sanoa, että organisaatiot. Niin. Yleensä se on joku henkilö. Joo. Se on joku henkilö, jolla on se pelisilmä siihen, että mitä tässä tapahtuu ja minkälaista apua me tarvittaisiin. Ja harvemmin se on itse asiassa siellä niinkö organisaation huipu. Mm. Musta tuntuu, että se on niinkö joku ihminen, joka siellä organisaatiossa näkee, että meillä on nyt tämän tyyppisiä ongelmia. Mm. Ja me tarvittaisiin siihen tämän tyyppistä apua. Ja että mä uskon, että ne on ne, jotka osaa sitten hakea myös sitä apua. Mutta se on niin vahva se kulttuuri meillä, että ei tarvitse auttaa ja kyllä niin, me pärjätään. Että ajatus siitä, että ei pestä likapyykkiä toisten edessä, niin sitten yritetään vaan pärjätä itsekseen ja että se hankaloittaa sit sitä. Kyllä. Niin, onko tämä vähän tämmöinen niinku bottom up tavallaan, niinku, että se lähtee sieltä niinku jostain niinku työntekijästä ja tai väliportaan esimies, jolla on ymmärrystä siihen, että se on niinku tämmönen intuitiivinen, mikä nyt tulee jotenkin mieleen. Joo, että toi varmaan niinku siinä se, että just te niinku sanoit siinä, että jos siellä ei ole minkään näköistä tavallaan niinku sitä niinku psykologisen turvan niinku pohjaa tavallaan, niin se on varmaan aika iso prosessi. On. Ja ehkä niinku vielä just tohon se, että en mä tiedä, kuinka moni oikeasti edes niinkö, kuinka hyvin tunnetaan psykologisen turvallisuuden. Että kuka lähtee niinkö hakemaan apua, että miten voitaisiin lisätä luottamusta organisaatiossa. Et yleensä se on aina joku oire, joka todetaan, että meillä on. Siis konflikti on todella niinkö semmoinen yleinen, että on joku että mä jonkun verran tehnyt startupeille tai pienille tiimeille tällaista konfliktiratkaisuvalmennusta. Niin silloin yllättävän hyvin sitten, että jos on konflikti, jossa jopa sitten esimies saattaa olla mukana, niin se koetaan sellaiseksi tilanteeksi, missä tarvitaan sitä ulkopuolista silmää. Joo. Ja et yleensä se on niinku sit sen tyyppinen case, missä sitä apua osataan hakea. Mutta sitten puhtaasti me tarvitaan apua luottamuksen lisäämiseen tai kommunikaatioon, niin ne on ehkä sitten ehkä jo vähän niinku kallellaan siihen suuntaan ne yritykset, jotka sen tyyppistä apua osaa hakea. Kyllä. Joo. Mitä sitten tää on aihe, josta voisi jatkaa niinku
hamaan tappiin, että hyvin lähellä niin kuin sydäntä, niin kuin sun kanssa ollaan puhuttukin, että tota, että kyllä se niin kuin, tää on se meidän näkökulmasta se, niin kuin se pohja, mistä kaikki niin kuin kumpuaa tavallaan se mielen hyvinvoinnin ja hyvinvoinnin kyllä perusta, että mutta helpommin sanottu tehty. Juuri näin. No. Tota, onko jotain ajatuksia tai jotain tämmöisiä näin, mitä sä haluaisit vielä tuoda tähän näin tota, esille? Että, tota. No eipä ehkä oikeastaan. Että. Sinänsä hyvä, kun tästä loppuu akku. Ai jaa. Sitten loppuu pyörii. Kyllä, loppuu pyörii, joo. Ei, musta tuntuu, että me päästiin aika hyvin kyllä. Hyvin jostakin aloitettiin ja jonnekin päädyttiin. Joo, ja mun mielestä ehkä tästä, kun mä mietin, että tässä tota, oli kiva sun kanssa, kun sulla oli tää näkökulma tähän niin kuin yksilö-tiimivalmennukseen. Ja sitä kautta se niin kuin, sit meni tähän tota, psykologisen turvan juttuun, joka siinäkin on just niin kuin vissi pointti, että sekin niin kuin lähtee. Vähän niin kuin tämä sun tiimivalmennuspointti, että pitäisi olla aina se yksilövalmennus siinä. Niin. Niin tota, että jos sitä vaikka yritetään rakentaa sitä semmoista luottamuksen, avoimuuden ja inhimillisyyden niin kuin kulttuuria sinne yritykseen, niin kyllä se tarvii olla se, että ne yksilötkin, että siitähän se lähtee. Kyllä. Mietin kanssa just siitä, mä oon niin kuin itse varmasti hyvin niin kuin taipuvainen sen tyyppiseen, niin kuin, sen tyyppiseen juttuun, jota tämä suomalainen työkulttuuri on, että ei tarvitse auttaa, en mä tiedä mistä se tulee, mutta silleen, että yksilönä, että kyllä tässä aina tässä pärjätään. Ja sitten se on tosi vaikea olla sitten semmoisessa, että okei, vaikka muut sitten olisi jotain psykologisesti turvahippejä. Joo. Se on aika vaikea, mutta toisaalta on siinä helpompi kasvaa kuin muut on ympärillä ilman muuta. Ja Sampo kanssa on ollut kiva huomata, että mä oon oikeasti aika ärsyttävä ja tämmöinen rasittava tyyppi. Mutta musta on ollut kiva Sampo kanssa tehdä hommia, kun mä voin olla avoimesti. Joo. Että sillä se on ihan hauska. Semmosta se on, mitä me käytämme esimerkiksi. Joo. Joo. Mutta tota, onks näihin sanoihin tota hyvä lopetella. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tunnelma on loistava. Tunnelma on tosi. Tää on kyllä niin makea juttu, että tota, olla täällä, että tää laavu on ehkä se seuraavankin hetken paikka. Että kyllä tässä on. Kunnes aurinko lämmittää yli 20 astetta, että mennään rantsulle. Kyllä. Joo. Kiitos kun kutsuitte. Kiitoksia Lauri ehdottomasti. Oli mukava. Oli tosi kiva olla mukana. Joo. Kiitos Mikolle. Kiitos Sampolle. Kiitos teille. Korpi Forest kiittää. Heips. Moikka.